No nyt mä haluan tehdä semmoisen yhteenvedon tuosta kaikesta, mikä semmoisen taustajutun sieltä. Ja nüüd ma tahaks teha justkui sellise kokkuvõtte kõigest sellest. Tietänette sen. Tean seda, Alkuseurakunnassa oli valtavan paljon naisia. algkoguduses oli tohutult palju naisi. Alkuseurakunnan semmoinen pääjoukko oli niin kuin karanneet orjat, merimiehet ja hyvin sivistyneet ja koulutetut naiset. Selle algkoguduse põhiline seltskond oli siis põgenenud orjad, meremehed ja väga kõrgelt haritud naised. Alkuseurakunnassa naisella oli iso rooli. Algkoguduses naistel oli väga tähtis roll. Piti mennä sinne 300-luvulle, kun alkoi muodostumaan kirkko. Kusagil seal 300. aastate kandis, kui hakkas moodustuma kirik, Kun palattiin takaisin semmoiseen juutalaisuuteen. kui tultid justkui tagasi sellise juutluse juurde. Syy siihen, miksi alkuseurakunnassa oli paljon naisia, miksi se veti naisia puoleen. See põhjus, miks algkoguduses oli nii palju naisi ja miks see tõmbas naisi ligi, Oli se, että Jeesus kohteli käsittämättömän upeasti siihen aikaan naisia. see oli seepärast, et Jeesus kohtles tollel ajal väga hästi neid tolle aja naisi. Tämä esimerkki, joka saattaa, että se ei aukea, mutta tämä esimerkki, tämä vertaus, mikä me äsken otettiin esille, See võrdum, see tähendamissõna, mis meil just oli siin esil, sen keskiössä hän oli nainen. selle keskmes oli samuti naine. Ei siihen aikaan julkisesti puhuttu opetuksessa koskaan naisesta. Sellel ajal mitte kunagi avalikult õpetuses ei kõneldud naistest. Ei se ollut soveliasta. See lihtsalt ei sobinud. Eli siinä oli joku aivan erityinen tarkoitus. Juhul, kui võib-olla seal oli mingi väga konkreetne tähendus siis. Ja katsokaapa läpi, millä tavalla Jeesus puhuu naisista keskeisimmissä kohdissa ja miten hän nostaa paimenet, joka oli lähes orjia ja naiset ja tällaiset esille. Aga Ja vaadake ja lugege ja te näete, kuidas Jeesus oma lugudes kohtleb naisi ja samuti karjaseid tõstab esile, kes tegelikult olid justkui orjad ja samuti ka lapsi. Ja se, miksi alkuseurakunnassa oli niin voimakas vetovoima nimenomaan naisiin. Ja see, miks algkoguduses oli siis selline tõmme nii-öelda tõmbas ligi just naisi, Se oli se, että heillä oli asema ja arvo ja tehtävä siellä. sest naistel oli seal positsioon, neil oli väärtus ja neil oli ka ülesanne. Ja sitten ne Paavalin muutamat, ne oikeastaan 2 Raamatun kohtaa, mitkä ovat nykyään käännetty naisia vastaan kirkossa ja seurakunnissa. Pauluse täpsemalt 2 kirjakohta, mis on nüüd hiljem tõlkes ka justkui kirjutatud naiste vastu koguduses. Niin ne on ainakin minun mielestä yhdet väärin ymmärretymmät Raamatun kohdat. Need on Niin se sanotaan aivan jotakin muuta, mitä niistä on tulkittu. Need on minu meelest vähemalt kõige vääriti mõistetavamad piiblikohad, kus siis tegelikult mõistetakse midagi hoopis muud, mida on tahetud öelda. Voimme kesällä joskus pitää oikein pitkän seminaarin siitä, miten ne niin kuin alkukielessä ja kulttuurissa on mennyt ne asiat. Suvel võime pidada võib-olla täitsa pika seminari kohe sellest, kuidas algkeeltest need tõlked on tulnud ja valesti läinud. Mä sanoin alussa teille, että vertausten kautta näkyy semmoinen tietty maailma, semmoiset asenteet, semmoiset niin kuin ilmapiirin ja mielialan ja mentaliteettiin liittyvät asiat. Ma ütlesin teile algul, et selle tähendamissõna kaudu justkui näidatakse ja paistavad need sellised hoiakud ja arusaamad ja justkui see üldine atmosfäär, mis tollel ajal valitses. Ja tässä yksi sellainen asia on se suhtautuminen naiseen. Ja üks nendest asjadest on ka suhtumine naistesse. Toinen, mikä monesti meillä jää huomaamatta, Teine asi, mis meil on tähän tihti kätketty. jääb ka tähele panematta, on siia peidetud. Jae 7, luetko sen? Peatükk 18 ja salm 7.
Kas siis Jumal ei peaks muretsema õigust oma äravalituile, kes tema poole kisendavad päevad ja ööd, kas ta peaks viivitama neid aidates? Hänkö viivyttäisi? Kas ta peaks viivitama? Nyt me otetaan tämä sana sieltä. Nyt me võtame selle sõna siit. Tässä käytetään kreikan kielessä alkujaan sellaista sanaa kuin makrotymia. Sitä ei tarvitse muistaa. Eikö tarvitse kääntää? Sun pitää se sanoa. Kreeka keeles kasutatakse siin sellist sõna. Makrotymia, sano. Makrotymia. Joo. Tässä on semmoinen ikkuna yhteen suureen salaisuuteen Jumalan maailmassa. Ja siin on üks aken suurde saladusse Jumala maailmas. Tämä makrotymia on käännetty jostain syystä. Tämä on ainakin suomen kielessä väärin käännetty. Se on viivytykseksi laitettu siellä. Se vähän viittaa siihen. Makrotymia on siis vähemalt soomekeelses tõlkes ka tõlgitud valesti, on tõlgitud viivittamiseks. Se tarkoittaa kärsivällisyyttä. Se tegelikult tähendab kannatlikkust. Uudessa testamentissa on 3 sanaa, jotka tarkoittavat kärsivällisyyttä. Uues testamendis on 3 sõna, mis tähendavad kannatlikkust. Ne kaikki pääasiassa liittyy Jumalaan. Ja ne kuvaa Jumalasta jotakin. Ja need kõik kujutavad midagi Jumalasta. Mutta tämä sana on niistä semmoinen, joka liittyy armoon ja tuomioon. Aga see sõna siin on nendest see, mis on seotud kohtumõistmise ja armu andmisega. Ja tämä sana kuvaa hirmuisen syvältä sitä, mikä on Jumalan mielenlaatu. Ja see väga sügavalt kirjeldab või kujutab seda, milline on Jumala meelelaad või hoiak. Niitä kohtaan, jotka etsivät oikeutta ja armoa häneltä. Nende suhtes, kes otsivad temalt õigust ja armu. Mä yritän 10 minuutissa kertoa tämän teille. Ma üritan teille selle nüüd 10 minutiga ära rääkida. Mä oon sitä noin 10 vuotta tutkinut. Olen ise seda 10 aastat õppinud ja uurinud. Ja nyt mä sanoisin 10 minuutissa. Ja nüüd ma teen kokkuvõtte 10 minutis. Tämä sana, joka siis liittyy aina Raamatussa Jumalaan tai Jumalan rakkauteen. Se sõna, mis Piiblis alati on seotud Jumalaga, Jumala armastusega. Se tarkoittaa sitä. Se tähendab seda, että Jumala siirtää vihansa kauas pois. Et Jumal viib oma viha kaugele ära. Ja se sana tarkoittaa sitä, tässä puhutaan sellaisen niin kuin voittajan armollisuudesta. Semmoisen, jolla on valta hänen armollisuudestaan. Ja siin räägitakse siis sellist võitja või sellise, kellel on nagu võimu, siis tema armulikkusest. Rabbit opettavat, juutalaiset vanhat rabbit opettavat tästä sanasta sillä tavalla. Juudi vanad rabid õpetajad õpetavad sellest sõnast nõnda. Tämä makrotymia sana ja hebreassa sen vastine tarkoittaa sitä. Se makrotymia sõna tähendab siis seda, että kun sotajoukkojen komentaja, et kui sõjaväe pealik, ülemus, se vallottaa jonkun kaupungin ja voittaa sodan sitä kaupunkia vastaan. Ta vallutab sõjas ühe linna, ta võidab sõja selle vastu ja vallutab selle. Jostain syystä se päällikkö päättää, että sitä kaupunkia ei ryöstetä. Siis mingil põhjusel see pealik otsustab, et seda linna ei röövita siis. Siis tiedättekö, että
siis siihen aikaan sotilaat oli ammattisotilaita ja niiden palkka oli se, kun ne ryösti sen. Se oli palkanmaksupäivä, kun ne sai ryöstää sen kaupungin. Kas teate, et tollel ajal see sõjavägi oli palgasõjavägi ja nende sõdurite palgaks oli see, et kui linn alistati, siis see rüüstati ja rööviti. Kõik, mis sealt sai, oli nende palk. Sotapäällikkö piti huolen niistä. Sõjapealik hoolitses nende eest. Mutta kun ne voitti, ne sai sen palkan, ne ryöstösaaliin. Aga kui nad võitsid, siis nad said just kui palga, selle sõjasaagi. Ja jostain syystä nyt tämä sotapäällikkö päätti, että tuota kaupunkia ei ryöstetä. Aga mingil põhjusel nüüd sõjapealik siis otsustas, et seda linna ei röövita. Eli mitä se sanoi niille sotilaille? Mida see ütleb nendele sõjameestele siis? Enpä maksa teille palkkaa. Ma ei maksa teile palka. Koska se palkka olisi siellä kaupungissa. Sest see palk tegelikult ongi seal linnas. No miten ne sotilaat tykkää siitä? No kuidas se nendele sõduritele võiks meeldida? No puoli vuotta kyökkinyt siellä ympärillä ja palelleet ja ne olleet nälässä ja vilussa. Nad on pool aastat on seal ümber luusinud ja külmetanud ja olnud näljas. Ja nyt ne sanoo, että ahaa, ette saakaan sitä palkkaa. Ja nyt neile öeldakse lõpuks, et aha, et ei saa ka seda palka. Mitä tämä päällikkö tekee varmistaakseen sen, että ne eivät ryöstä? Siis mida see pealik peaks tegema, et ta kindlustaks selle, et nad ei rööviks seda? Se siirtää sen oman sotajoukkonsa kauas siitä kaupungista. Ta peab siirdama selle sõjaväe hulga kaugele eemale sellest linnast. Miksi? Milleks? No, sotilas haluaa palkkansa. Sõjamees tahab oma palka. Ja mitä ne jotkut sotilaat päättää? Ja mis siis, kui mõned sõdurid otsustavad? Kun tulee yö. Kui tuleb öö. Me yöllä hiivimme sinne kaupunkiin. Me öössel hiilime sinna linna. Ja me ryöstämme sen, mikä meille kuuluu. Ja me röövime sealt selle, mis kuulub meille. Ja me viedään se kotiin. Ja viime selle koju. Mutta se sotapäällikkö oli viisas. Aga see sõjapealik oli tark. Kun nämä sotilaat, jotka on päättänyt ryöstää. Kui need sõjamehed, kes on nüüd otsustanud seda röövida siiski, lähevad. Ne lähtee yöllä hiippailee sinne kaupunkia kohti. Nad lähevad öössel hiilides sinna linna suunas. Mutta kun se matka on niin pitkä. Aga kuna see teekond on nii pikk. Ne tulee järkiinsä. Siis neil tuleb mõistus pähe. Ja ne tajuaa. Ja need saavad aru. Huomenna. Et homme. Sotapäällikkö tappaa heidät. Rankaisee heitä. Homme se sõjapealik lööb meid maha. Ta karistab meid. Käännytään ja palataan takaisin. Nad pööravad ringi ja nad lähevad tagasi. Tätä tarkoittaa se sana. Seda tähendab se sõna kannatlikkus. Se tarkoittaa, siirretään viha niin kauas pois. See tähendab, et viiakse viha nii kaugele ära, että se ei vahingoita. Et see ei ole meille ohtlik. Ja nyt tätä sanaa käytetään kuvaamaan Jumalan luonteen laatua, semmoista olemusta. Ja seda sõna kasutatakse, et edasi anda Jumala iseloomu või olemust. Ja tässä vertauksessa käytetään tätä sanaa. Ja selles tähendamissõnas kasutatakse seda sõna. Sitä käytetään muuallakin Raamatussa. Seda kasutatakse ka mujal Piiblis. Siinä kuvataan ikään kuin sieltä kulissien takaa se, miten Jumala toimii ihmisiä kohtaan. Seal justkui tehakse pilt, maalitakse pilt sellest kulisside tagustest, kuidas Jumal suhtub inimesse. Hän on siirtänyt vihansa syntistä ihmistä kohtaan pois kauas. Ta on selle viha, mis on patuse inimese vastu, ta on võtnud selle ja viinud kaugele ära. Että ihminen kestäisi. Selleks, et inimene jääks püsima. Tämä on niin sanottua voittajan kärsivällisyyttä. See on nii-öelda võitja kannatlikkus. No, ei tähän loppu. No, see ei lõppe siia. Ensimmäinen korintolaiskirje. Esimene kiri korintlastele. Luku 13. Peatükk 13.
Siellä kuvataan, mitä on rakkaus. seal meile kirjeldatakse, mis on armastus. Ja se alkaa, rakkaus on. Ja see algab, armastus on. Mitä se on? Mikä ensimmäinen asia, mikä sitä armastus on? Pitkämielinen eli kärsivällinen. Armastus on pikka meelega, ehk armastus on kannatlik. Nyt siinä, kun aletaan kuvaamaan, mitä rakkaus on, niin ensimmäinen sana on sana makrotymia. Ja kui hakatakse kirjeldama siin nüüd seda, mis on armastus, siis esimene sõna on makrotymia. Siis mitä on rakkaus? Mis on armastus? Rakkaus on sitä, että se siirtää vihansa kauas pois. Armastus on see, et see viib viha kaugele ära. Miksi? Miks? Että se viha ei satuta. Et see viha ei teeks haiget. Ja tällainen on tämän vertauksen taustalla oleva semmoinen syvä kuva. Ja see on nüüd selle tähendamissõna taustal olev selline väga sügav pilt. No, mitä on rakkaus? No, mis on armastus? Rakkaus on Armastus on pitkämielinen, pikka meelega, ystävällinen, lahke, lempeä ja niin poispäin. ja nii edasi. Rakkaus ei iloitse. Armastus ei tunne rõõmu ülekohtust, Vaan rakkaus iloitsee yhdessä. vaid armastus tunneb rõõmu, rõõmustab Miten se sanotaan? Totuuden kanssa. tõe üle. Kaikki se kestää. See kannatab kõik, Kaikki se peittää. see talub kõik, Kaikki se kärsii. see kannatab kõik. Nyt tuommoinen Raamatun kohta, kun me luettiin. See piiblikoht, mida me lugesime, Kun me mennään sinne sisälle, kui me läheme sinne sisse, niin sieltä avautuu aivan käsittämättömän upea maailma. siis sealt avaneb täiesti hämmastav maailm, Joka puhuu siitä, mitä on Jumalan olemus. mis räägib sellest, milline on Jumala olemus. Se on pitkämielinen, See on pika meelega, kärsivällinen. kannatlik. Siirtää vihan pois. See viib viha ära. Miksi? Miks? Kun minulla on valta. Sest tal on väge. Minulla on valta. Tal on see meelevald. Muistaako teistä joku tästä varmaan 30 vuotta kohta, kun oli semmoinen Lokepiin lentoturma Irlannissa? Umbes 30 aastat tagasi küll suri selline Lokepiin nimeline Se oli libanonilaiset 2 miestä räjäyttivät lentokoneen, joka lähti Lontoosta Yhdysvaltoihin ja Irlannin yläpuolella Lokepee kylässä se räjähti. Iraagist pärit kaks Liibüast pärit 2 meest. Skotlanti olet oikeassa, aivan oikein. Kes kaaperdasid lennuki ja siis Skotlandi kohal nad selle lasid õhku. Tästä lentoonnettomuudessa käytiin vuosikymmeniä oikeudenkäyntiä. Oikeutta. Selle lennuõnnetuse kohtuasja aeti aastakümneid. Oliko se Hollannissa ne oikeudenkäynnit, muistaakseni? Mulla on sellainen mielikuva. Sanotaan, että Hollannissa oli oikeudenkäynnit. Vist oli Hollandis see, kus seda kohut peeti. Siellä oikeudenkäynnissä oli valtava määrä amerikkalaisia omaisia juristien kanssa.
Seal oli tohutul hulgal Ameerikast pärit omaste juriste. Ja ne halusi, että ei mitään oikeudenkäyntejä. Ne pitää vaan tuomita kuolemaan nämä terroristit. Nemad ütlesid, et ei mingit õiguse mõistmist ja me peame lihtsalt hukka mõistma need terroristid. Sitten siellä oli tämmöinen joku lehden toimittaja, Ja seal oli keegi lehetoimetaja, joka kiinnitti huomiota, että siellä oli yksi pariskunta, mies ja nainen. kes tõi esile selle, et seal oli üks abielupaar, mees ja naine, Ne käyttäytyi aivan erillä tavalla kuin muut. kes käitusid täitsa teistmoodi kui kõik teised. Ja tämä toimittaja meni kysymään, että ketä te ootte? See toimetaja läks uurima siis, kes te olete. He sanoi, että heidän tytär kuoli siinä lentoonnettomuudessa. Nad ütlesid, et meie tütar suri selle lennuki õnnetuses. Ja sitten tämä toimittaja sanoi niille, että mutta kun te ette ole samalla tavalla vihaisia kuin nämä muut. Aga see toimetaja ütles, et te ei ole samamoodi vihased nagu need kõik teised. Niin tämä pariskunta oli he aluksi. See abielupaar ütles, et küll me alguses olime. Mutta sitten me ymmärsimme. Aga siis me saime aru, Ei me voiteta sillä mitään. et me ei võida sellega midagi. Ja sitten me tajusimme, että meidän Herramme Jeesus Ja me mõistsime, et meie issand Jeesus opetti toisella tavalla. õpetas teistmoodi. Ja tämä pariskunta sanoi, että he päätti antaa anteeksi ja poistaa vihan heidän elämästään. Ja see paar ütles, et me otsustasime anda andeks ja eemaldada viha oma elust. Ja nämä terroristit oli muslimeja Need terroristid olid moslemid ja he ikään kuin vakuuttaakseen sen, että he siirtävät vihan pois. ja et kinnitamaks seda, et nad on justkui vihast loobunud, He perusti lastenkodin Indonesiaan. nad rajasid lastekodu Indoneesiasse, Yhteen maailman suurimpaan muslimivaltioon. ühte maailma kõige mõjukamasse moslemi ühiskonda. Ja ne alkoi hoitaa niitä katulapsia, muslimilapsia sen takia, että he siirsi vihan pois. Ja nad hakkasid kandma hoolt nende moslemi tänavalaste eest selle märgiks, et nad on viha viinud kaugele ära. Tämä artikkeli levisi kaikkiin siis semmoisiin länsimaalaisiin isoisiin semmoisiin lehteihin, Suomessa Helsingin Sanoma ja tällaisiin. See artikkel levis üle terve läänemaailma kõige suuremates lehtedes. Koska nämä nämä mies ja nainen niistä muista. Sest need mees ja naine olid erinevad kogu sellest ülejäänud rahva hulgast. Sen takia, että he rakastivat. Seepärast, et nemad armastasid. Ja he tiesi, että rakkaus on kärsivällinen. Ja nemad teadsid, et armastus on kannatlik. Se siirtää vihan pois. See viib viha ära. Meille lohdutukseksi sanottakoon. Meille lohutuseks öeldagu. Siinä korintolaiskirjassa, kun puhutaan rakkaudesta. Kirjas korintlastele, kui räägitakse armastusest. Siinä ei puhuta ihmisen rakkaudesta. Seal ei räägita inimese armastusest. Vaan siinä puhutaan Jumalan rakkaudesta. Vaid seal räägitakse Jumala armastusest. Siinä käytetään semmoista sanaa, joka tarkoittaa Jumalan rakkautta. Seal kasutatakse sellist sõna, mis tähendabki Jumala armastust. Se on agape-rakkaus. See on agape armastus. Mutta kun ihminen saa tulla osalliseksi sitä Jumalan agapeeta, sitä rakkautta. Aga kui inimene saab olla osa sellest Jumala agape armastusest, niin silloin tulee myös ihmisiä, jotka saa vallan elämässään. siis tuleb ka inimesi, kes saavad oma elus sellise võimaluse ja siirtävät vihansa ja katkeruutensa ja pettymyksensä pois. ja nad suudavad viia selle viha, pettumuse ja kibestumise, suudavad selle viha viia ära oma elust. Miksi? Miks? Kun he tietää. Sest nad teavad, Jumalan on kosto. Jumalal on kättemaks. Jumalan on oikeus. Jumalal on õigus. Se kosto tarkoittaa tasaamista, See kättemaks tähendabki tasaarveldamist, maksamista, maksmist, oikeuden tapahtumista. õiguse tegemist.
Ja se, mihin meidät on kutsuttu Jumalan lapsina. Ja see, kuhu meid Jumala lastena on ka kutsutud, Meidät on kutsuttu semmoiseen maailmaan, joka ei pääty hautaan, meid on kutsutud sellesse maailma, mis ei lõppe hauaga, vaan se päättyy tuomioon. vaid see lõpeb kohtuga. Joillekin se tuomio on huono paikka. Osadele see kohus on väga paha koht. Suurimmalle osalle se on hyvä paikka, Suuremale osale see on hea koht, koska oikeus tapahtuu. sest siis mõistetakse neile õigust. Mutta pelastus on Jeesuksen Kristuksen sovitustyössä Aga kaikille. pääsemine on yksi Jeesuse Kristuse lepitustöös. Toivottavasti en nyt sekoittanut teidän päitä. Loodetavasti ei ajanud teie päid nüüd segamini. Muistakaa, Pidage meeles, Jumala siirsi vihansa pois. Jumal viis oma viha minema. Rakkaus on kärsivällinen. Ja armastus on kannatlik. Ja jos nämä nyt muistatte tästä illasta, niin hyvää. Ja kui selle nüüd tänasest õhtust endale meelde jätate, siis on väga hästi.